Maailma on muuten tosi epäreilu. Niin onkin. Oikein tosi tosi epäreilu. Oikein tosi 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 epäreilu. Ja vielä oikein 100 kertaa epäreilu. Mutta oikein 1000 kertaa epäreilu. Miljoonat kertaa epäreilu. 2 miljoonaa. Muistaaksä sä yhden liikuntatunnin, kun opettaja niin kun pisti meidät leikkiin jotain muumihippaa? Ja sit se selitti niitä sääntöjä varmaan 1,5 tuntia, sit me leikittiin sitä vaan 5 tuntia. Niin, no se oli vähän tyhmä muuten se koko hippa. Niin olikin. Päästäkään me ensin. Ei, me ei päästä. Me oltiin ensin. Entä sitten? Menkää noihin vieressä. Ei mennä. Menkää noihin. Irti. Lopetaa. Irti, lopetaa. Hei, lopeta oikeesti. Päästä irti. Päästä nyt irti. Hei. Itse irrota. Äiti! Äiti! Hyvänä hoita, äiti! Lällällä! Mihin laitetaan se pitkä? Tonne. Joo, tossa onkin hyvä paikka. Laita viltti siihen. Kysymykset. Niin olikin. Sitten sinne oli joillakin oli niinku erilaiset kysymykset siihen. Se oli ihan epäreilu. Niin, niin olikin. Hei, mitä sä teit? Se on meidän pallo. Se on meidän pallo. Moi. Nyt mennään ottaa kuvitaan. Nyt, mutta kun meillä on kiva leikki kesken. Ei, ei mitään. Nyt 5 minuuttia. Nyt 5 minuuttia. Meidän täytyy lähteä äidin kanssa ostaa kumisaappaita. Kumisaappaita? Kumisaappaita. Tytöt, tässä olisi teille mehua, otatteko te? Mun pitää lähteä. Mihin sä nyt menet? Mun pitää lähteä ostaa kumisaappaita. Ai kumisaappaita. Tää vois olla, tiiäksä, hyvä. Niin parempi. Tää voi olla parempi. Onks tää, tää nyt sit koko, hyvä? Koitetaan sit tota noin. Kokeillaan vaikka tohon sinisen kanssa, jos se olisi vähän parempi. Se on vissiin vähän pieni. Ota, mä kokeilen. Tiiäks tommonen klassinen tumman sininen voisi olla tosi kiva. Onks pieni? Iso. Tämmönen näin. Ihan tämmönen klassinen tumman. Kaikki aina näin.